coaching ja urheilu yleensä ottaen, valmentaminen ehkä, ja tästä omasta näkökulmasta, kun olen kuitenkin valmentanut maalivahteja ja aika eri tasolla useamman vuoden ajan, niin valmentajan tehtävään on saada valmennettavassa tapahtumaan paras mahdollinen kehitys. Auttaa valmennettavaa onnistumaan. Mikä on coachingin tehtävä? Auttaa henkilöä onnistumaan siinä, mitä hän on tekemässä, niiden vahvuuksien kautta, mitä hänellä on. Jolloin ajatus siitä, että saadaan valmennettava itse ajattelemaan valmiiden vastausten sijaan, kasvattaa sen potentiaalin päästä kohti ne tavoitteita, mitä halutaan saavuttaa. Ja sen kautta hän itse oivaltaa, hahmottaa, päättää ja saa aikaan asioita. Ja silloin se valmentajan rooli on auttaa, tukea ja saada se valmennettava tekemään se muutos. Hänen kehitys ja hänen tulevaisuus, mistä on kyse. Joten aivan äärimmäisen hyvin sopii coaching-valmennus.